Juttumme mainosmies Frederik Beigbederis. Yhteisöt elävät kotikutoisesti sopeutuen ympäröivään yhteiskuntaan. Helsingin islamilaiset yhteisöt elävät kotikutoisesti sopeutuen ympäröivään yhteiskuntaan. Helsingin Yliskylään oli Här ljuder böneropet hos en shia-muslimsk familj i Vanda. Ramadan uppmärksammas i Finland av troende utövande muslimer. Me syödään heti kun auringonlaskun jälkeen niin jotain kevyttä teetä ja taatelia ja keittoa, jotain vatsaystävällistä. Ja paasto on nimenomaan, että ei syödä yhtään mitään, ei juoda mitään auringonnoususta auringonlaskuun. Det shia-muslimska samfundet i Helsingfors har 250 medlemmar. Imamen har kommit från Iran för att leda samfundets böner under Ramadan. Efter att man ätit lätt samlas man till kvällsbön, vänder mot Mekka. Bismillahirrahmanirrahim. Tämä on meidän pyhä kuukausi ja tämä on tämmöinen tilaisuus päästä lähemmäksi Jumalaa ja tutkiskella itseä ja yrittää parantaa tapojaan. Islamilaisuus näkyy Suomessa vain satunnaisina huiveina, vaikka täällä on 25 000 muslimia. Islamilaisia yhdyskuntia on parikymmentä ja moskeijoita 10. Pääsimme tutustumaan yhteen muslimiseurakuntaan. Kaiken ydin on jäljitellä profeetta Muhammedin elämää mahdollisimman tarkasti. Terrorismia nämä muslimit eivät hyväksy. Mä en pystyisi edes kuvittelemaan silleen, että mä kävelisin ilman huivia. Ja sitten tuntuisi ihan oudolta, tuntuisi, että mä olisin alasti. Et se on suuri osa mua ja mun uskontoa. Kyllähän niitä katseita aina tulee, mutta sitten ei niistä vaan välitä. 16-vuotias Sara käy Tikkurilan lukion kansainvälistä IB-linjaa. Muslimeille kouluissa on järjestetty islamin ja oman äidinkielen opetusta. Sara voi suorittaa päivittäiset rukoukset koulun rukoushuoneessa. Korani käskee ennen kaikkea hiusten peittämisen ja kaulan ja rinnan peittämisestä yleisen säädöllisyyden siinä. Mutta Koranista ei löydy mitään käskyä siihen, että esimerkiksi kasvat täytyisi peittää. Että se on aina sellainen myöhempi tiukennus näihin sääntöihin. Resalat islamilaisen yhdyskunnan moskeija toimii Laajasalon ostoskeskuksessa. Ramadan paastokuukauden aikana moskeijassa on ohjelmaa joka ilta. Auringonlaskun jälkeen paasto rikotaan Muhammedin perinnettä noudattaen syömällä ensin taateli ja juomalla teetä. Liberaalien shia-muslimien vuoden alussa perustettuun yhdyskuntaan kuuluu noin 300 muslimia, jotka tulevat pääasiassa Iranista, Irakista ja Afganistanista. Tänne tuli enemmän shia-muslimeita, että ennen oli tosi vähän ja me pystyttiin käymään noiden sunnimuslimeiden moskeijossa, eikä meillä ollut sitten taas mahdollisuuksia itse perustaa, kun meitä oli vähän, mutta nyt kun meitä on enempi, niin meillä oli sitten mahdollisuus tähän ja alhamdulillah Jumala auttoi ja nyt meillä on oma moskeija. Allahu Akbar. Resalat islamilaisen yhdyskunnan imaami on tullut äskettäin Suomeen Irakista 2 kuukauden vierailulle. Yhdyskunnan rukoukset ja ohjelma toimitetaan arabiaksi ja persiaksi. در شناسایی خدا و پیغمبر و کتاب‌های آسمانی ما با اینها خیلی نزدیک هستیم. Se mikä erottaa, niin siihen tulee ennen kaikkea tietysti se, että islam katsoo, että profeetta Muhammedin antama esikuva sitoo myöhempiä muslimeita. Eli muslimeita täytyisi jäljitellä häntä ja se sitten siitä on paljon säilynyt tietoa, miten profeetta teki ja käyttäytyi, mitä hän sanoi, mitä hän söi
miten hän pukeutui. Koranin mukaan ennen rukoushetkeä puhdistaudutaan peseytymällä. Pää painetaan pieneen savipalaseen, joka muistuttaa, että muutumme lopulta maan tomuksi. Naiset ja miehet ovat eri tiloissa, jotta miesten ajatus ei harhailisi. دین اسلام کاملترین دین ادیان الهی هست و در تمامی احکامش اگر دقت بکنیم با نظر دقیق ملاحظه بکنیم و مطالعه کنیم اسلام را با فطرت انسان سازگاره. بنابراین انسان ذاتاً علاقه بهش پیدا میکنه. Paula Bahman-Pour kääntyi muslimiksi lähes 30 vuotta sitten mennessään naimisiin muslimin kanssa. Se loogisuus, mikä siinä oli. Että jos mä mietän niin kuin kristinuskoon, niin mitä vaan sä islamissa kysyt, sä aina löydät siihen vastauksen. Päivittäin 5 kertaa toistettavassa salat-rukouksessa ylistetään Allahia ja pyydetään ohjaamaan elämässä. Koranin lisäksi muslimit voivat kysyä elämään, syömiseen tai esimerkiksi ehkäisyyn liittyviä asioita imaamilta. Meidän pitää peseytyä ennen rukousta. Niin jos sulla on vaikka haava kädessä, niin miten sä peseydyt? Niin sit sä voit kysyä. Koranissa on paljon lakeja koskien perhettä ja avioliittoa. Islamissa elämän täyttymys on avioliitto, jotta yhteiskunnan moraali pysyisi puhtaana. Lakeja noudatetaan tiukkauskoisempien taholla ahdasmielisimmin. Esimerkiksi viime viikolla Marokossa määrättiin avion rikkojalle kivittämistuomio. Koranihan on 1400 vuotta sitten, niin ehkä silloin kivitys oli ihan normaalia tai moraalisesti oikein, mutta ei se mun mielestä enää. Musta se on vaan jotenkin kidutusta. Joka maassa tulkitaan eri lailla ja on omat tavat. Tuntuu se tietenkin raalta, mutta jos Jumala katsoo, että se näin pitää tehdä, niin mä hyväksyn sen. Imaami selittää saanassaan, miten ihmisen tulee lähestyä Jumalaa. Hänen mukaansa Korani ei salli ääriliikkeiden terroristisia toimia. بگید متاسفانه اینایی که تندروی میکنن و اسلام را به شکل تروریسم یا به شکل دینی که همیشه با شمشیر و با جنگ میخواد پیروز بشه نشون میدن، بگید این از نظر ما اینا اسلام را خوب نفهمیدن، اینا اشتباه دارن میکنن. Islam tuntee käsityksen jihadista, joka voidaan ehkä kääntää pyhäksi sodaksi, mutta se yleinen tulkinta on kyllä se, että se tarkoittaa sitä, että jos muslimien kimppuun hyökätään, niin silloin heidän pitää puolustaa islamia ja islamin yhteisöä. Hyvin harvat oppineet ovat sitä mieltä, että Korani ja muut islamin tärkeät teokset oikeuttaisivat hyökkäyssodan. و اینا یک گروهی هستن به نام گروه وهابیت که دارن در این کشورها فعالیت میکنن و ما با اینا اصلا موافق نیستیم. یعنی یک گروهی هستند که در اسلام ظاهر شدن که خیلی تندروان، اما اکثر مسلمانان 95% مسلمانان با اینا مخالفن. Uskonnollisen ohjelman lisäksi lapsille ja nuorille opetetaan persiaksi arabiaa, jotta he voisivat lukea Korania alkuperäiskielellä. Monet lapsista puhuvat keskenään suomea. Merkit tällä hetkellä viittaavat siihen, että heillä on hyvä mahdollisuus päästä sopeutumaan niin, että he voivat säilyttää oman identiteettinsä keskeisiä piirteitä, kuten uskonnon, mutta samaan aikaan kuitenkin päästä sitten suomalaiseen yhteiskuntaan aivan toimivina ja täysvertaisina jäseninä. Mihin kuoleman jälkeen joudut? Toivottavasti taivaaseen, mutta meidän uskonnossa on se yksinkertainen helvetti tai taivas. Kuka pääsee taivaaseen? Hyvä ihminen, joka uskoo Jumalaan ja joka on moraalisesti puhdas. Tässä ohjelmassa sivutaan islamilaisuutta vielä myöhemmin, kun saksalainen arvostettu veteraanipoliitikko Egon Bahr pohtii Turkin